Onko sitten dropilla suomenkielistä nimeä, kun clearillä ei ole? Drop-lyönnilläkään ei oikeastaan ole suomenkielistä nimeä. Se on lyönti, joka lyödään takakentältä verkolle. Voiko se lyönnin lyödä sitten hiljaa että kovaa? Drop-lyönnin voi lyödä sekä hiljaa että lujaa, ja mä näytän se teille kohta. Pitääkö aina lyönti leikata? Siis mitä se leikkaaminen tarkoittaa? Lyöntiä ei ole pakko aina leikata, että se voi lyödä myöskin suoralla osumalla. Mutta jos sitä haluaa leikata, sitä pitää lyödä silloin sitä palloa sulki epäpuhtaalla osumalla. Miten lyödä droppia eri puolen verkkoa? Sano se Vellu jotain tähän. No, tietysti hyvät pelaat vaan lyö sen sinne, millä sen pitää, mutta jos miettii tarkemmin, niin ranteellahan se sinne useimmiten käännetään. Tai sitten haetaan osumakohtaa vähän eri paikoista, mutta ranne on se salaisuus. Onko droppi hyökkäys vai puolustuslyönti? Useimmiten droppia käytetään hyökkäyslyöntinä, mutta sitä voidaan käyttää myöskin puolustuslyöntiä, jos ollaan jäljessä. Minkä takia se lyönti on niin vaikea nähdä ja miksi siihen on vaikea ehtiä? Koska drop-lyönti lyödään todella lyhyestä liikkeestä ja se peitetään niin kuin ihan viimeiseen asti. Sen takia sitä on vaikea nähdä, mihin suuntaan se lähtee lopulta. Ja sitten siirrytään drop-lyöntiin. Kuten huomaatte, hyvin samanlainen lyönti kuin clearikin. Teknisesti nyörpää viedään taakse kylkiverkolle, noustaan hyvin kohti palloa ja hyvällä tuntumalla siirretään pallo verkolle. Ja tässä muutama variaatio eri drop-lyönneistä. Tässä lyödään leikattu drop-lyönti suoraan tuolta kämmen puolelta. Kuten näette lavan asennosta näin, niin siihen tulee pieni leikkaus. Ja tässä sama leikkaus tai oikeastaan eri leikkaus samasta nurkasta. Leikataan toiseen suuntaan ja pallo saadaankin liikkumaan ristiin. Näin. Näissä lyönneissä on aina mukana hämäys. Eli tässä lyönnissä hämätään vastustajaa siten, että esitetään suoraan lyöntiä, mutta lyödäänkin pallo ristiin. Näin. Ja sitten tuolta roundipuolelta leikkaus ristiin. Tässä huomaatte, kuinka lapa leikkaa palloa osumakohdassa. Voitte sitten näyttää, miten se mailauteella sitä. Eli drop-lyönti lyödään tämmöisellä mailautteella.